This is Jaakko Keso from room 510, and I think I'm ready to check out now. 2 viikon hotellikaranteenin jälkeen mä pääsin vihdoin vapauteen. Bye bye. Mä melkein jopa voisin suositella eristäytymistä, ihan vaan sen jälkitunteen takia. Sieltä hotellista lähteminen oli tosi merkillistä. Puhelun jälkeen mun piti odottaa hetkeä, että hissi desinfioitaisiin ja tilattais mulla ylös. Sitten alhaalla ei ollut ketään hyvästelemässä tai mitään, vaan mä vaan kävelin pois. Sori muuten heiluvasta kuvasta, mulla oli niin paljon tavaraa mukana, että kuvaaminen oli hyvin haastavaa. Mut joo, sen jälkeen vaan vein tavarat uuteen majapaikkaan ja lähdin sit heti ulos. Tämä on älytön. Miten poikaan tuntuu näin mukavalta silleen? Vapaus ja auringonvalo ja lämpö. Tää on ihan mahtavaa. Ensimmäisen päivän mä en tehnyt paljon. Mä kävelin ympäriinsä ja nautin yksinkertaisista asioista. Ja mä aavistelin, että mulla olisi hyvä kevät edessä. Tässä jaksossa mä tuun esittelemään kaupunkia ja käsittelemään koronaa. Mä haluan selvittää, miten on mahdollista, että maa, joka on niin lähellä koronan pääkallon paikkaa, on kyennyt pitää pandemiaa kurissa ja säilyttää sen yli 20 miljoonan ihmisen elämän suht normaalina. I'm really blessed to be in Taipei, like Taiwan. Like this is the only place in like the world that isn't really affected by COVID. Mä haluan tietää, mikä on Taiwanin salaisuus ja kysyy, voisiko samoilla menetelmillä parantaa myös Suomen tilannetta. Mutta sitä ennen pitää orientoitua tähän kaupunkiin. Mä vien teidät pienelle kierrokselle. Eli Taiwan on täällä. Pääkaupunki Taipei sijaitsee sen pohjoispäädyssä. Mä taas asun täällä. Mun lisäksi täällä asuu yksi britti sekä tämä taiwanilainen vuokraisäntä. Tää on aika vaatimaton paikka. Mun sänky on sen verran lyhyt, että mä nukun sen diagonaalisesti. Lisäksi mulla ei ole ikkunaa ulos. Se on vähän hankea. Mutta on aika edullinen ja täällä on kuitenkin kaikki tarpeellinen ja tämän sijainti on hyvä. Vaikuttaa myös siltä, että mä en ole ensimmäinen suomalainen täällä, koska mun keittiön kaapista tekemä löytö ei ole mun peruja. Tässä taas on mun kotikatu ja aika pitkälti tämmöiseltä asuinalueet täällä näyttää. Ja Taipeesta myös löytää semmoista vipinää ja neonvaloja, mitä yleensä ehkä mieltää Aasian suurkaupunkeihin. Mutta se ei ole pelkkää betonin viidakkoa, vaan rauhaa tarjoaa sitä ympäröivät joet ja kukkulat. Ja vaikka Taipei onkin miljoona kaupunki, niin on se mun mielestä tosi kompakti ja helposti omaksuttavissa. Tänne saavuttua mä kiinnitin ensimmäisenä huomiota muun muassa siihen, kuinka mukavaa onkaan kulkea lyhythihaisessa paidassa kaamoskauden jälkeen. Kaikkialla olevista 7-Eleveneistä saataviin erikoisiin tuotteisiin, kasvi-istutusten runsauteen, ruoan tärkeyteen, tunnelmallisiin kapeisiin katuihin ja toisaalta meluisuuteen, kahviloiden suosittuuteen, kivijalkaliikkeiden paljouteen, toisaalta siisteyteen, toisaalta rosoisuuteen ja näihin voimistelijoihin. Katso näitä voimistelijoita. Okay. Thank you. Mä listaan nyt oikeastaan vaan tämmöisiä kivoja juttuja, mikä johtuu siitä, että mulla on vielä kuherruskuukausi käynnistään paikan kanssa. Mutta ylipäänsä mun mielestä tää on jotenkin niin dynaamisempi paikka ja eläväisempi, mitä Helsinki, mistä mä nyt itse olen kotoisin. Pitää kysyä paikalliselta ihmiseltä. Mä oon nimittäin nyt yhden kaverin työhuoneella, joka on tuolla. Ansin on opiskellut Suomessa. Oh, okay. Hello, I'm Anxin. Should I look at the lady? You can look at me. Okay. Just ignore the camera. I'm not really familiar with the camera. Yeah, I know the feeling. Hi. Joo, eli 28-vuotias Ansin Lau teki maisterin tutkintonsa Aalto-yliopistossa ja palasi Taiwaniin viime vuonna. Tällä hetkellä hän asuu Taipeissa ja tekee user interface-juttuja. Mä pyysin Ansinia muistelemaan Suomen ja Taiwanin eroja. 芬兰是一个很平静的地方，生活的速度在芬兰很慢，比台北慢很多，所以人跟自然有比较多的
接触。So that's one thing that I really admire about the life in Helsinki. 你哪里喜欢台湾？台湾的部分，对，我的朋友还有家人很多都在台北。And the food, yeah, in Taipei are very diverse. 在芬兰 because I'm an international student, I'm not a local, so no one would judge me as a local. I feel I'm so free. 这个我懂，我也是一个外国人。So no one would judge you as a local. 对。對. So that's something I really miss. Mutta vielä niistä eroavaisuuksista ja niin kuin siitä, että millaista täällä on, niin vaikuttaa siltä, että kaikki tuolla... Saatana, mä en muista. Niin, koronan suhteen vaikuttaa siis siltä, että kadulla kulkeessa suurin osa pitää maskeja. Ja ihan kaikilla on maskit esimerkiksi metrossa tai ruokakaupoissa. Mutta muuta eroa mun aiempiin vierailuihin verrattuna mä en oo huomannut oikeastaan. Myös yöelämä vaikuttaisi olevan voimissaan. Maahan saapuvan pitää siis 2 viikon valvotun pakkokaranteenin jälkeen vielä viikon ajan omaehtoisesti välttää ihmisjoukkoja. Ja vasta sen jälkeen on täysin vapaa kansalainen. Kun sen aika koitti mulle, mä tapasin joitain vanhoja kavereita ja teikin kyllä Edwardtia viettää viikonloppua niin kuin vanhoina hyvinä aikoina. Monet niistä tutuista muuten amerikkalaisia ja niiden kanssa jännä viettää aikaa, koska se tuntuu siltä, että on jossain Hollywood-leffassa. Mutta mä kerron vapaa-ajan kuvioista enemmän jossain toisessa jaksossa. Ja sit mentiin yhdelle klubille ja se oli ihan täynnä ihmisiä, jotka tanssi ilman maskeja tai ilman mitään turvavälejä aina aamuyön tunneille asti. Siinä klubin ulkopuolella mä tiedustelin kanssajuhlijoilta, pitikö mun havainnot pandemian vaikutusten vähäisyydestä paikkaansa. Andrew, nice to meet you, man. Like, Finland as a last country, minus the Baltics and Europe, I'm trying to go to. Tälleen mun tekee usein. You're just so cold in your fucking country, like, I don't know when to go. Like, when's the best one to go to Finland? Well, you have to pick the right time. Mä olisin miljonääri, jos mä saisin euron joka kerta, kun joku kommentoi Suomen kylmyyttä, kauniita naisia tai Simo Häyhää. So, are you Taiwanese? Taiwanese, American, and French. Do you mind if I ask you a couple of questions for my documentary? Sure. Have you lived here for the last... I've been here for 20 years. Okay. I actually just got back right before the pandemic started, so... Okay. The club had closed for like 2 weeks when COVID started in like last, I think, April or May. But after that, it's been insane. I mean, like, there's less Taiwanese people because they're more cautious. The only difference is it's like you have to wear a mask when you go to a club. That's the only difference. That's the only difference. That's the only difference, yeah. It's been insane. I'm really blessed to be in Taipei, like Taiwan. Like, this is like the only place in like the world that is really affected by COVID. If I'm in Europe right now, I'd be in lockdown, you know, which is just boring. Mutta Andrew on oikeassa. Taiwanin tilanne todella on maiden kuten Uuden-Seelannin, Australian, Makaa ja Singaporen kanssa ensiluokkaa. Johns Hopkinsin yliopiston datakartan mukaan Suomessa, jossa siis on verrattain hyvä tilanne, on ollut helmikuun puoleen väliin mennessä näin monta tapausta. Taiwanissa taas näin monta tapausta. Tällä hetkellä Taiwanissa on voimassa torjuntaohjelma, jonka mukaan maahan saapuminen on erittäin rajattua ja valvottua. Esimerkiksi turisteilta maa nyt on kokonaan suljettu, ja ne, jotka tämän erikoisluvalla pääsee, kulkee vastaavan rutiinin läpi, jota mä esittelin aiemmissa jaksoissa. Torjuntaohjelman mukaan maskeja on sakon uhalla pakko käyttää kohonneen tartuntariskin paikoissa, kuten julkisissa liikennevälineissä. Lisäksi Taiwan on lisännyt testausten määrää ja yleistä koronavalvontaa. Myös turvavälien noudattaminen on suositeltua, ja esimerkiksi ravintoloissa virallisesti kehoitetaan välttää jopa syömisen lomaskäytävää keskustelua. Mutta mitään tämmöistä mä en ole kylläkään kertaakaan todistanut mun päivittäisen elämän aikana täällä. Ja myös klubeilla kuuluisi käyttää maskeja, mutta todellisuudessa kukaan ei niin tee. Joka tapauksessa nämä toimenpiteet ei kuulosta mun korvaan maallikkona mitenkään erityisiltä. Mä soitin lääkäri Hao Yuanchengille Taiwanin tautien ehkäisykeskuksesta kuullakseni, mitä Taiwan on tehnyt toisin. I'm Hao Yuancheng. I'm a medical officer in Taiwan CDC, and risk assessment for the epidemic is our main job. Could you tell me more about
what steps Taiwan has taken from the very beginning, from the very first signs of COVID. When the news about a possible outbreak of undiagnosed pneumonia released in China, we detect the news almost at the same day. We are worried about this is another SARS outbreak because it also came from China. SARS-epidemia vuonna 2003 iski Taiwaniin verrattain pahasti ja tappoi 73 ihmistä. So we decided to take actions from the very beginning. We start the onboarding and inspection and from the first day of 2020. And when the number of COVID-19 cases in Wuhan and in China rapidly increased, we decided to take border control at a very early phase. And I think this is the biggest difference between Taiwan and other Western countries. The other advantage of Taiwan in COVID control is we have a very good contact tracing team. So every time when there is a case detected in the community, we will investigate every possible contact. Even they didn't report any symptoms, we still isolate them for 14 days. The risk of transmitting disease from them to other community people would be very low. When somebody travels to Taiwan, for example me, I had to buy a Taiwanese SIM card. Is that SIM card being tracked, or like how does that work? Taiwan, we use the records of SIM card as a positioning system. Our system can detect if the mobile phone really stays at home as our orders. And when you breach the quarantine order, which means you bring the mobile phone outside to maybe to a shopping mall or to a cinema, and our system will detect you immediately, and we will send the people to check if you really at home or just your mobile phone going to a cinema. Sen lisäksi, että Taiwan valvoo rajaliikennettä tiukasti ja käyttää isoa dataa, kuten terveystietoja ja puhelinten sijaintitietoja ihmisten liikkeiden jäljittämiseksi, ja sakottaa ankarasti määräysten rikkomisesta, maa on lisännyt tiedotusta. Se on pistänyt pystyyn lukuisia puhelinpäivystyksiä, pitää yllä päivittäistiedotustilaisuutta ja on luonut sitä varten myös pikaviestisovelluskanavan, näin muun muassa. Cheng palaa takaisin SARSiin ja kertoo sen olleen tärkeässä osassa nykytilanteen muodostumisessa. There are some behavior changes also in Taiwan. If you get sick, you should not go to the school or go to the work. Everybody can accept this idea. Actually, in 2003, in SARS outbreak, at that time, I don't think Taiwanese people is used to use face mask in our daily life or even in the hospital. Yeah, but after SARS outbreak, yeah, the idea in Taiwan is totally changed. Taiwanese people is more easily to be persuaded to use face mask if necessary. Only combined all the possible weapons we can use: contact tracing, face mask use, and some necessary behavior change and the social distancing measure or the personal hygiene measures. We can only in this way we can stop the community outbreak. Strategisen keskustelun jälkeen olin kiinnostunut kuulemaan, miten tavallinen taiwanilainen kokee pandemian. Johtuiko lääkärin kertomien toimenpiteiden toimivuus kenties siitä, että taiwanilaiset on jotenkin kollektiivisessa paniikkitilassa tai pitää torjuntavoittoa kansallisena ylpeydenaiheena? Ansin, hänen työkaverinsa Lolo ja minä syötiin illallista ja keskusteltiin aiheesta. Are you scared that it will blow up and go? To me, Not really. Actually, not really. 就算台湾有 case 发生，但是它其实离我们都很远。对，并不是说我们身边的人就很容易发生这个事情，所以其实并没有真的说很担心这个东西。OK。Yeah。那台湾的情况让你觉得很骄傲吗？
Because in our culture, 骄傲 is somehow a negative term. Yeah, it means you are overwhelmed by some achievement. Yeah, so people in Taiwan are encouraged to be humble. So I would say, well, I feel very lucky. We are very fortunate to stay safe here. 你同意吗？I think 对啊，我觉得是lucky fortunately then proud， 就是这个东西它来自这个国家的一个文化，就是sometimes 我们会说台湾的教育，台湾的 education 并不是很好，因为我们给予学生的教育方式都是很填鸭式的 ，You must do something, you must do something。然后这个就是 from 当我们小的时候一路长大，那这个思想它在这个时间点 ，in this moment， it be very affectable，yeah，就是大家都变得很听，大家因为从小就很听话。所以，当遇到这个状态的时候，大家也很听话的遵守各个 government 的规则。对，那他就变得很幸运的让这件事情可以很成功。Yeah。Okay. 对。Interesting. 有趣。对。Mä muodostin oman täysin keittiöpsykologiaan perustuneen 3 kohdan hypoteesin. Mä oon viettänyt merkittävän paljon aikaa taivanilaisten kanssa sekä Taiwanissa että Suomessa. Ensinnäkin mä oon pannut merkille, että taiwanilaiset on suomalaisia herkempiä käymään lääkärissä ja syömään lääkkeitä suhteellisen pienistäkin ongelmista. Toiseksi heidän kulttuurinsa on yhteisöllisempi kuin Suomessa. Asioita tehdään enemmän porukalla ja joskus yhteisö menee yksilön edelle. Kolmanneksi taivanilaisilla on vielä tuoreessa muistissa vuoden 2003 SARS-epidemia. Mä päättelin, että ehkä lääketieteen arvostus, yhteisöllisyys ja varoittava esimerkki yhdessä on luoneet hyvän alustan valtion toimenpiteille. Mä halusin käyttää tämän ajatuksen suomalaisen asiantuntijan läpi ja pohtia, olisiko asia toistettavissa Suomessa. Ja että mitä ehkä Suomi voisi oppia. No siis varmaan niin lääkäripalvelujen ja lääkärin suhtautumisessa on toki kulttuurieroja, mutta Suomessa kuitenkin edelleenkin viranomaisia uskotaan ja siinä suhteessa Suomi on ehkä aika aasialainenkin, että me niin kuin noudatetaan aika kiltisti niin kuin viranomaisohjeita. Että mä en ehkä ihan allekirjoita, että kyllä mä ehkä tässä niin kuin kuitenkin suurimpana syynä pitäisin niin kuin sitä, että vaan ne valtion valitsemat strategiat on ollut erilaisia. Että puhutaan SARS-strategian ja influenssastrategian, eli tämmöisen tukahduttamis- versus hillitsemisstrategian välisistä eroista, ja hyvin selkeästi on käynyt selville, että tämä tukahduttamisstrategia, jota monet Aasian maat on noudattanut, niin on johtanut sekä kansanterveyden että talouden kannalta parempaan tulokseen kuin tämä Euroopassa ja Yhdysvalloissa toteutunut hillintästrategia. Onko jotain juttuja, mitä täällä Taiwanissa on tehty, mitä Suomessa ei vaan kerta kaikkiaan voi toteuttaa? Mä oon miettinyt muun muassa siis se, että Taiwan nyt on saari, ja täällä nyt ei ole varmaan tai ei ole silleen päivittäistä työmatkaliikennettä niin kuin jossain Suomen ja Ruotsin välillä voi olla. Eli ei nämä niin kuin välttämättä niin kuin geografiseenkaan asemaan liity nämä onnistumiset, ja Suomi on tietyllä tavalla sitten, kun me ollaan täällä Euroopan pohjoisella nurkalla ja sitten tuossa on Itämeri, Ruotsin ja Baltian välissä, niin mekin ollaan niin kuin saari, että Venäjän rajahan on aika hyvin pitänyt tässä, että se rajaliikenne pistettiin poikki aika lailla, ja Venäjä ei ole meille nyt ollut mikään tartunnan lähde, mutta sitten tämä Ruotsin raja ja Baltian raja ja lentoliikenne, niin sitä ei ole pystytty kontrolloimaan, ja kyllä tässä on aika paljon mun mielestä virkakoneiston osaamattomuutta ja huonoa toimintaa kyllä mukana, että kyllä sivistyneessä demokratiassa pitäisi pystyä niin kuin estämään
yleisvaarallisen tartuntataudin maahan pääsy tämmöisillä ihan kohtuullisilla toimenpiteillä, joihin nyt kuuluu pumpulitupuolautettu näyte ja se, että ihmiset velvoitetaan pysymään vaikkapa pienen sakon uhalla kotonaan se 2 viikkoa, jonka he on potentiaalisesti tartuttavia. Et me ei olla mihinkään vankilaan ihmisiä laittamassa, vaan kyse on siitä, että pitäisi pysyä kotona hotellissa 2 viikkoa ilman, että lähdetään ravintoloihin pämpäämään. Onko toi, mitenköhän sitten just vaikka toi niin puhelinten sijaintitietojen hyödyntäminen, mitä se täällä tehdään? Mä itse olen miettinyt, että menisiköhän semmoinen läpi niin kuin laisinkaan. Koettaisiko se liian suurena niin kuin yksityisyyden suojan loukkauksena? Siinä on tietysti eurooppalaista lainsäädäntöä, että meillä on yleinen tietosuoja-asetus Euroopassa, eli lähtökohtaisesti tämä henkilötietojen käsittelyä ei ole enää meidän kansallista lainsäädäntöä, vaan se on yleiseurooppalaista lainsäädäntöä, ja siellä tai yleisessä tietosuoja-asetuksessa on kyllä näiden paikantamistietojen käytölle on rajoituksia, että siinä mielessä just tämä koronavilkku ja tämän tyyppiset, mitä on luotu, niin ne testaa niitä rajoja, mutta ihan samanlaiseen paikannustietojen käyttöön kuin mitä vaikka Aasian maissa voidaan tehdä, niin ei ehkä Euroopassa ole tällä hetkellä mahdollisuuksia, vaan se edellyttää sitä, että näitä Euroopan unionin asetuksia muutettaisiin. Minä ja Lasse, pahoittelut täällä. No nyt on pintaremonttia käynnissä jossain lähellä, on ollut jo ihan hyvän aikaa. Minä ja Lasse puhuttiin pidemmälti tästä pandemiasta, siitä, että miten hänen mielestä tämä tulee kehittymään ja mitä asialle pitäisi tehdä. Mä laitoin sen koko haastattelun leikkaamattomana, piilotettuna linkkinä tuohon deskiin, niin suosittelen kuuntelemaan sen. Kiinnostavia juttuja. Mutta kiitos tämän videon katsomisesta ja nähdään taas 2 viikon päästä. Mä en vielä tiedä oikeastaan mikä aihe silloin on, mutta sen näkee sitten. Hyvä. No niin, moi moi.